Meidän kuulostaa vähän epäilyttävältä. Ei kun tää on meidän huuto. Ota Aleksi sieltä jostain nyt niistä ylemmistä naruista kiinni. Ylemmistä naruista? Niin, pistetään ne Onko hyvä reissu? Ei. Ette kai työpojat kuvaa jynkkyä täällä. Joo. Mitä ilta etenee? Pitää tämä jollain rahoittaa tää reissu. Noniin, testos 24. Hyvä peli. Ja sitten täällä heitetään tuo reidinkiä. Joukkueen johtajalle. Se on hyvä. Voi ottaa sen niin Oli meillä mammakymppi. Ruuteen risteyskohtaa numero 5. Sen ympärillä on ne. Varmuuksena ottaa keltainen risteyskohta. Sen jälkeen lähdetään sitten painaa siitä ees. Me ollaan liikkeelle lähtö valmiina niin vaikka 7:30 aikaa. Joo. Siitä nostaa ajoneuvoja ja lähdetään. Otetaanko meillä molemmat maastohousut eteen ja sitten sydintä ja pito johtaa kerran? Taitaa olla 24 transportterin kaikki. Oltakin silleen, että ollaan vastata äijät kyllä. Joo. Elikkä vielä tähän äijä hervanaporuppeli tonne kortterin perälle. Koitetaan kääntää ylöspäin. Nää saatana laatikot jättää. Ei se vetää tien sivuun. Olemme sinne kaikkein kauimmat. Minä ja Maksi Erkkä ja osa kaikkien lähimpänä tiedetä. 10 väleillä. 10 väleillä. Ja sitten kun KK rupeaa laulamaan, niin silloin kaikki muut saa mennä eteenpäin niin saatanan kovaa. Sitten vaan syötät sillä saatalla. Pitääkö meillä olla silmät auki metsään? Mulla ainakin on taaksepäin. Siis on tänne puolella. Ei oo vitu paljon. Kattokaa ristiin. Ei just ristiin jättää. Oikealla kontakti. Keltaisia oikealla, keltaisia oikealla. Keltaisia oikealla. Auton kohdalla. Perän kohdalla. Maks. Miltä kohdalla keltaista mettässä? Moi. Ampuu sitten heti kun me mennään autosta pihalle. Lintan kohdalla 2 keltaista tuossa metsässä. Perän kohdalla. Oli 3kin. Ehkä 4kin. Missä meidän kohdalta? Ehkä 4. Tossa noin, mutta ei päästä toi mikä ei käänny taakse se tykki. Pidetään me tässä näin. Ohitetaan vaan. Joo. Varmaan tiekkareita. Niin oli. Keltaisten auto. Ei voi kyllä edessäkäti tässä. Mitä? Missä oli? Tossa. Tiellä. Tiellä keltaista. Siinä on keltainen auto ja aika paljonkin keltaisia autoja. Onko toinen, joka on siellä puskassa sitten? Niiden autot.
Juho. Onks Paladinia? Juhalla. Oho. Mikä? Noi ajoneuvot. Avanko oven? Takaluukku aukee nyt. Osuma. Tuhotkaa toi toinenkin, jos pystytte. Niin tuli ilman. Vielä ammutaan. Takaisin ajoneuvoon, takaisin ajoneuvoon, takaisin ajoneuvoon. Ajoneuvo. Oi. Ottakaa! Mennään! Oh yeah! Tykkiauto kontaktissa tuossa yhdessä mäen päällä. Perseeseen tulee jalkaväkeä. Mä en nähnyt tätä, kun mä oon väärinpäin, niin mä en nähnyt tätä portteria. Jalkautetaan. Ulos. Suoraan vettään tonne. Maksi! Avaa se ovi! Joo hei! Ihana viileitä! Ei hätää! Ei hätää! Levitä vielä sinne! Sisu! Me ollaan liian sumpussa. Nyt ok. Siis. Liikkuu eteen! Kontakti! Aloita astoista! Liikkuu! Kello 12! Koitti! Tule tuolta! Kello 9! Leveä päälle! Missä sisua? Liikkuu tuolla se on kiertää. Joo, tilanne. Paljon se oli? 20. Lääkitsen Aleksi. Arkaa vihollisen KK. Kello 9. Jaloissa on pimeä. Respo. Stop! Hei. Missä se meidän äskeinen taistelu on? Ymmärrän mikä täällä on se 30. Kolmonen. Täällähän nyt meni, täällä olisi niinku... Joo. Missä kyljellään tuolla ojassa ja... Vittu mä oon sieltä Sen kartan mukaan kai. Missä meidän äskeinen taistelu oli? Mettässä. Niin, Mitä? Siinä mikä me tiedettiin, en minä tiedä. Mä hyppään autosta helvettiin kun mun käsketään hyppää. Vähän sama ajatus. Meidän ampuu väärän väristä hatana vastaan. Tuolla. Ensin ampuvasti kysyä. Mennäänkö sinne taas? Joo. Mennään äsken me tultiin X5 ohi, niin nyt me mennään 7. Joo, ja sit kun meillä on 3, niin... Meidät rivimiehet on tehty kuolemaa. Niin. Ei meitä kiinnosta yksityiskohdat, saatan. Ajoneuvoon nouse. Minä mä jäänyt perällistä. Ei. Kukko-auto. Mikä se oli se päivän objektiivi? En minä. Onko meidän Maxista havaintoja? No jossain tuolla. Me kannakin vaikka mettä puolella nähdään. Jos ottaa pihalla. Pitäisi taaksepäin. Joo. Tuolla omia kyllä. Suojaus taakse. Taakse. Kuinka pitkälle? Lähi, ihan lähi. Okei. Onko tänään sauna? Tänään on sauna. Vittu, täällä saunat on jo tarpeeksi. Taksi! Eikö varsin tuolla niin helvetin hyvin tuota yhtä paikkaa tää mun kuija. Otetaanko me takas vai? Mitä se teet?
Tähänkö jäädään puolustaa? Ja kohtaa mennään takaisin autoille, niin ei nyt kauas. Silmät vaan palppaa. Missä viimeisin tiedetty kontakti? Mitä? Missä on viimeisin tiedetty kontakti? Tuolla. Jumalauta. Äkkiä takaisin. En mene. Mitä? 20 ukkoa edessä ja tykkiauto ja 2 miehen kuljetusautoa. No niin, perkele. Viimeinen vuosi. Tästä mä ottaa suoraan edessä. Jalkautti. Joo, ulos. Tuonne puolelle. Oikealle puolelle. Joo. Nyt liikkuu. Sama 60 metriä. Onks haavoittunut? Seisoo! Stop! Yhteyksessä erkaudutaan niin TVH:sta ja me lähdetään toiseen suuntaan, niin lähtee toiseen suuntaan. Voidaan tulla sitten vastaan. Vippi jää tänne niin toisen 1/3 porukan kyytiin. Tulee varmasti lisää ohjeita, jos saadaan joku tietty risteysolos siitä haltuun. Me ollaan nyt tuolla. Me lähdetään ajamaan meidän porukkaa ja tätä reittiä täältä. Sitten mennään tuosta, se on tuo off-game-alue. Sitten käännytään tuolla pienemmälle tielle. Ja sitten jos päästään täältä läpi, niin tuohon risteykseen asti, niin koetetaan puskea niin kuin läpi. Mikä se on se ultimaattinen päätöpysäkki? Se on tuo risteys, oli meidän ensimmäinen tavoite. Joo. Että tuo TVH-porukka menee taas täältä alakautta. Ei vippi pitää saada. Se oli hukku siellä. Se oli tälle alueelle. Ei ollut vielä mitään tarkempaa siitä. Raivataan vaan tietä niille. Suojaus. Silmiä sitten. Mä veikkaan, että kannattaa autolla olla kuski. Joo, kuskit. Näkyykö se venttiili? Joo, katsotaan sitten. Ei täällä Juhakaan. Joo. Eikö se ole tippunut? Juha lähti TVH mukaan tuhoon sisua. On muutakin tuossa väliä. Otetaan toi meidän puolitoistaryhmää rivinäkin, mennään isossa avorivissä, painetaan siihen kiinni, täydennetään se avorivi ja sen jälkeen työnnetään todennäköisesti, kaveri vetäytyy sen uran yli jo siihen seuraamaan. Todennäköisesti tällä mennään. Ei mitään. Otetaan vitu iso avorivi tähän ja suunta Liikkeelle. 20 matkaa. Yksi numero auto oikealla. Visu puskee tieuraa. Raptor 10 Tamminen. 10. Kierretään tän kumpareen takaa tiuralle. Välissä voi olla vihollista. ODS puskee meitä vastaan. 10 sai. Sai. 10. Stop!
Antakaa vähän suojaa! Yes, tässä. Raptor 2, Raptor 2, 30 metriä takana. Sain. Raptor 10, kohtaväki, haavat takaisin pelissä. 10 saa. Kymppi kohtaväki, tulee tienuran vieressä, matalta metsästä kuulaa. Räinä, Raptor 10. Epä suoraan! Selvä. Joo. Siitä suoraan kello. Hyvä linja. Yes. Yksi kaveri se ainakin oli. Joo. Mä häminen vaan hetken. Ei jos voi yrittää ampua se. Näin. Näinkö sä sen? Ei. Ääntä suoraan edessä. Juu, sieltä päin. Etäisyys. 30-40. Käänteen. Joo. Saava oikealla. Mä voin yrittää. Perkele. 19. Olipa pelottavaa. Torespa. Joo. Näköyhteyttä meihin. Rähinä Raptor 10, mitä Tiuralla tapahtuu? Rähinä on tästä kakkosriisteyksestä pikkasen vasempaa tieuraa eteenpäin noin 30 metriä, 20-30 metriä. Mitä siellä Tiuralla tapahtuu tällä hetkellä? Raptori liikkuu, meillä on tukea. Eteenpäin. Eteenpäin! Perkele. Mennään joen yli niin, että heilahtaa. Omia oikealla! Oikealla omia! Toinen. Älä hetti! Sitten meillä on tietoa siellä jossain. Ei. Ei havaintoa. Mä tuun messiin, lähdetään hakemaan. Jänti, Raptor 10. Mahdollisesti vihollista on voinut käyttää ja yhteydessä mikä pystyy kanavusella. Joo, kanavutta on tuolla hätäaikana koppien. Asuvat! Se on meidän näköyhteys. Täällä on vihollista.
Ai vittu. Muista, että jos olet tippunut, niin toi huutaa radionkin lääkintämiestä. On meillä ketään lääkintäosastosta elossa. 21 lääkintä oikealla. Kymppi, laitettu. Kymppi. Ollaan tuli kontaktissa komento ajoneuvon takana. Tien uran vasemmalta vihollista. Kymppi käy. Nyt. Lähinnä on tuhoutunut. Syrjintä, Raptor 10. Syrjintä kuuluu. Mikäli näyttää siltä, valmistaudu sulkemaan tieura-autolla. Poissa. Raptor 15, Raptor 10, pelissä. Raptor 1, Raptor 10. Ootteko pelissä? Kaikki Raptor. Taistelijat, mikä te olette pelissä, takaisin samaa reittiä, mitä tultiin Avorimissä. Me ruvetaan puolustamaan tietä, mitä lähettiin. Selvä. Mikäli pystytte, ottakaa irti sieltä vitunmoisella tarjolla ja tulkaa tänne. Meillä on omaa siinä, kun te tuutte tänne päin. Meille on kerrottu, että te olette siellä. Tonne. Teikkaan tohonkin se pyssy. Tippuu tästä ranteesta muut. Vittu sä pääsit hyvin siihen. Ihme, että on varmaan vetäytynyt jo. Joo, kun sieltä takana jossain näkyy liike. Ja sit siitä periaatteessa niinku, mihin sä menit, niin siellä suunnassa oli koko ajan joku. Mä ihmettelin, millä sä pääsit. Minä oli itse asiassa just hyvin puita. Onni. Sitten Teemuhan jäi. Sillä on kiikari, tsekkaile tota maastoa. Ottoja väliin ja nauhoitetaan reuna. Joo. Pitäkää meikäläinen tiedossa, missä menet. Tää just vähän tuosta toi. Tielle siis. Mitä se on tuon raatoja, tää just sinne kun on pakko kuusta. Joo. Takaa tulee. Vero, kato, että äijät huoltaa tänään, kohta voi tulla taas kiire. Mikä tilanne? Siellä on amma. Ilmoittakaa, että tarvitsee enemmän apua, mitä teen nyt. Viisi, 6 äijää. Suoraan tonne, 6 tyyppiä ainakin.
Liikkuu vasemmalle. Liikkuu oikealla, tien suuntaisesti. Hämäri missä? Stop! 50 metriä, käsien ostava suunta! Siinä missä lähtee laskemaan! Liikkuu vasemmalla, liikkuu vasemmalla! Joo, mäkin tulin sille, että mulla vaan ämmöstä löysin kahva sillä tälleen, kun me juostiin siinä. Mulla oli tämmönen, että otin jaloista noin kiinni. Ja... No. Ei se ollut, että se klassikko. Mullahan oli kans sillä kun yhdessä vaiheessa. Mikä se on suunnitelma? Auto sitä. .h. Nyt täällä on huomattavasti mukavampi olla, kun enemmän tilaa. Joo. Se vie yhden paikan verran, kun on tuolla loutatossa. Siis sulla on tappajan silmä. Mulla on kuulokkeet. Tää on video. Ei hätä. Nää kaikki tulee. Tää on ympäri ajettava. Ja tuossa on se piste. Piste on tuossa keskellä. Ovi auki. Ovi auki. Ovi auki. Oma seloja. Otetaanko ajettava? Tuonne suuntaan. Otetaan tuonne suuntaan suojaa. Hyvät asemat tuosta. Rauter 2, tässä tulee aika ylkkä alamäki tässä meidän suunnassa. Juu. PST vahva. Aina. 5 jalka ottaa, otetaan ihan oikealle puolelle. Mennään sinne matkan puolelle päähän, ottaa lukkaan näin lopujengelle haltuun ja keksi niille tekee paikkaa. Otetaan suunta tonne. Ei pitäisi olla mitään, mutta käännetään tarpeen vaatiessa. Joo. Jos täältä tulee jotain, niin sit tielle viipu. Fiksun paikka. Joo. Voidaanko juoda tota? Juoda? Ei. Se on aika mutaista. Ai. Tälleen oikein. Ainakin autoissa ei Ai vittu kun palaa.
taisi olla tuhottu, näkyy raatolippu. Yksi 50, rähinällä. Juha, Maksi ja otappa Sisu kärkeen. Menkää sillä kolme. Minä ja Duffa tullaan perässä. Ottakaa semmonen, just tämmönen kolmio. Partiokiilo. Onko sä juonut? Juonut? Raptor 15, Raptor 10. Epäilen, että nuo ajoneuvot on tällä hetkellä ne, jotka estää mokittua meidän osastoa. Mitä oot mieltä? Pitäisikö tehdä kylkeen isku? Selvä homma. Raptor 2, levittäkää meidän vasemmalle puolelle. Lähdetään avorivissä tästä näin vihollisen suuntaan. Kaikille tiedoksi, täällä on 2 ajoneuvorypästä noin kello 12 ja kello 10. Rynnäkkää. Kylkeen! Stop! Okei. Toiselle päärynä jätski ja toiselle mansikkapeemistä joku vastaan. Täällä on kuule lahjottu siviilejä niin saatanasti. Vaihdetaan kanavaa. Oliko se 414? Mitä? Hänniä. Yleensä se on alikaan. Ei kun alitaajuuksi. Siivit tunnelmat taas. Tuosta pitkään jo. Oi, ja se vähintään puoli tuntia aina. Tunti toiseen suuntaan. Eikä nyt sillä jumalauta joku ampuu tätä kessiä tää. Ollaan hiplailtu. Ei tänään. Ei mun polvet kestää enää tätä. Mä siirryn huomenna jalkaväkeen. Vittu sun jalat ei ainakaan kestää. Perkele. Uelues. Raptor 10 kaikille. Ajoneuvo on nouse. Löydetään seuraavalle. Se on vihollisella.
tänne. Tuonne suuntaan. Täällä. Sisu ja Maksi. Sä katsot etumaassa asemassa. Selvä. Tää ja Juha mennään tuohon tien varteen taas väijytistä laittamaan. Joo. Oma. Tästä ei oo hirveen pitkä matka koko kolmosella ollut. Ei. 50 minuuttia. Ja sitten istutaan taas sellaisen tunnin. Aatuksen toinen auto taakse. Mihin suuntaan on pistää? Jalkauta. Jalkauta. Tuonne rivi. Mihin suuntaan on pistää? Rivi. Tamminen konekiväärillä vasemmalle. On tää Lämäri ja Rähinän luokse. Yksi Lämäri jää tähän Rähinän luokse. Mä voin jäädä. Joo. Tukemaan. Tuolla ulkoa puolella. Oma veetutti pisteelle kontaktia. Epäselvää vielä, oliko blue on blue. Puolesta kontakti siellä oikealla puolella Yttökossin suuntaan. Yttökossilta vasemmalle kuuluu huutoa. Täällä on Lämärin tarve myös täällä. Tuuppo, tuu tänne päin. Joo. Tuuppo, pysy siellä. Meillä on Lämäri täällä. Kuitti. Kohtamäki ja Tamminen. Otetaan Tuuppo mukaan. Tamminen, me tarvitaan täällä vähän rähinää. Korjaan, ei rähinää, tarvitaan konkoa. Tuosta ei ole sitä haavana tossa. Pistetään konekivääriä sen kohta niin saatanasti. Voi vetää sen vaikka vähän pois. Noin kello 10.11 me kyllä ääntä rupee tumaan. Koko kyllä roistelee. Mä vetän vähän pois. Joo. Tullaan kapittaan tämän Nykkö ja Kallio. Raptor 10, kaikki yksiköt. Lääkitään suojatulta, meikäläisen tulen avauksessa. Evakoi. Vielä. Noin, hyvä. Siinä on. Mulla ei täytystä. 13. Kaikki ok. Asut Texasissa ja tuli kotiin-ikäinen, niin laitoin Duffo-videot sinne soimaan. Ei enää haitannut niin paljon. Oli heti tultava takaisin tänne. Niinpä. Siksi on aikana lauankin. Tuossa mä liiku mihinkin. Sitten missä se äijä, joka menee nimellä Mr. Sisu? Se on jossain tässä meidän kanssa. Mä oon lähettänyt sille viestiä tuossa Discordissa vähän. Oh. Se on se liikkuu meidän ryhmässä tossa. En tiedä missä tällä hetkellä on, mutta on tässä porukassa. Mä olen se, joka se on hieman nollassa sanoa, että mä oon sun suuri fani. Yes. Respä.
Valmis. Mikä? Onks tuo meidän miehiä? Pitäis olla. Silmiä tänne. Tossa on. Ei. Huojan täysin. Huuda. Huuda vaan. Niin. Eetus. Kaikki menee pilalle. Eetus huutuu. Eetus kyllä ampuu Eetu. Vois vetää keltaista nauhat ja ampua. Jota saadaan aiheuttaa meihin. Ei. Oon mä ainakin tänään kuvannut paljon metsää. Se on hyvä. Yhtäkään vihollista kuvattu. Aina sulta ei yhtäkään luontovideoa vielä nähnyt. Ole. Luontovideolla löytyy sitä sieltä saunaillasta. Kaikki kyydissä. Kaikki kyydissä. Se oli hauska valtaus. Eikö? Kaikki kyydissä. Vaikka ei mitään tapahtunutkaan. Joo, no se oli varmaan se, joka tosta lähti mäen päältä, kun ammuttiin pari kertaa. Kaikki heti saman tien, eri tiedä. Joo, se on niitä Telttalla vihollisen tykkiautot. Päästään mähinään. Ai, saatiinhan me sitä meihämiä. Siellä taas ottaa osumaan. Siellä jo. Ampuu jo. Joo, jalka otetaan. Jalka. Väärinpäin. Tuolla tasanteella on hyvät näkymät alas. Joo. Oi perkele. Onko ne ottaa tohon suuntaan? Ottaa tieuraa eteenpäin. Aiko 1-5 PNT tarvitaan tieuran vasemmalla puolella. Vihollisen tykkiauto oli siinä, missä Vito oli parkeissa. Nämä oli meidän vanhat asemat. Ei kovin kaukana pisteeltä. Kun tästä lähdetään tässä taistelen, kärki ottaa konteluksi, lähdetään pikkuhiljaa, jos pystytään molemmat autot vierekkäin tonne noin. Muodostatte meille kilvä, meillä tulee jalkaväkiä perässä. Ei pysty vierekkäin, mutta pystytään vähän lomittain. Lomittain käy. Oikealla yksi, oikealla! Kello 3. Kielke! ...30 metriä Juhasta! Kello 2. Meillä ei oo apuja. Me ollaan taas kerran motissa. Sisu! Sisu! Taalalla. Kello 2. Juhasta kello 2. Joten yritä päästä oikealta. Mä tuun tästä näin. Tästä oikealta meet. Yritä saa näkyvyys siihen ammu. Juhasta 30, Juhasta 30. Ei vaan. Edetään tästä, näet sä oot oikealla. Tossa tuon kuusen takana. Toi pikkukuusi. Siellä jossain niin me oikealta ja mä yritän päästä Juhan luo. Jossain kohtaa, mutta rauhassa. Ei vittu. So! Mä voin ottaa oma. Mitäs kello on 20? Ja sitten aletaan leikkimään.
Tamminen me ei kuulla. Voitko taputtaa päätä 2 kertaa? Jos ei, niin pistä ase siihen pään päälle, jos ei voida kuulla. Vittu ei tuota nähdä mitään ja ei tule ollenkaan radioita yhtä kaaosta. Sitten Eerolta kysytään, että onko täällä omia, niin sä vaan saa ampua. Sitten vaan raiskaamaan, että toi on omia, vittu. Oliko tulla pojat? Menkää Näkyy vihollista. Kymppi. Meillä on suurin osa taistelijoita päässyt tänne pisteen lähelle. Okei. Meillä on yksi tuolla tippu jossain. 10, kohta näki. Piste piippas. Onko piste siirtynyt viholliselle? Tippupiste on meitä. Max Tamminen. Joo. Ootko missä päin sitä mäkeä? Pohjois-Radissa mäkeä. Op! Raato. Hiljaa, puoleet ei puhu. Ai jaa. Ja me ollaan sitten... Mitä kulli. Aivan täydellinen lettu. Max, ootko innossaan kun saat lettuja? En. Sä et saa sitten tätä. Pahasti tukossa kokeillaan kiertää P1 kautta H5 ja sieltä Indien pisteen pohjoispuolelle tuli hetki sitten tieltä. Ukot lähti edellä. Selvä. Mennään näillä eteenpäin. Elikkä meidän tehtävänä oli mennä P1 ja katsoa. Siellä jossain pitäisi olla vastustajalla tulppa. Mahdollisesti PST:tä, karkkaria. Ja ei oo mitään tietoa. Kenttähän tällä hetkellä vielä vissiinkin on täysin keltaisella suurimmaksi. Siellä oli pari sinistä vissiin tullut pistettä. Mutta meidän tehtävä P1 jälkeen on mennä suoraan Indien pisteelle. Ja sen jälkeen lähdetään rakentamaan peliä siitä, mutta se olisi tärkeintä saada, että meidän oma porukka pääsee saamaan respoa. Pysyttävää kellään. Aika yksinkertainen lähtökohta. Vituks mä. Elikkä Kohtamäki toimii meikäläisen radistina tänään, mulla on omakin radio. Se kusee, niin Kohtamäki auttaa. Ei mitään, jos ei muuta, niin äijät ajoneuvoihin ja lähdetään liikenteeseen. Ajoneuvo on ollut. Siinä. Pakkia. Kevää. Ei pääse. Okei, selvä. Ollaan vitos kiinni. Selvä. Peräs tulos. Viito peruuttaa. Ottiko Rähinä asuma? Otti. Teihin tuli oikealta osuma. Äijät, ulos. Joo. Tää voi käydä puolen metsää. Vasen puoli. Raptor 2 vasemmalla puolella kiivennyt Kukkulan ylös. Rähinän tasalla. Raptor 2 Rähinän tasalla. Stop! Raptor 2. Kontakti kello 12. Saadaanko me lääkintämies tänne? Onko siinä lämäriä?
Onks yksi homo tossa vielä? Persenneke. Varmaan se PS-mies, niitä pitää olla 3 tässä päällä. Joo. Sen jälkeen vaan jalkautta toiselle puolelle, me tullaan voimalan perästä. Joo. Jees. Voimalan perästä. Kaikki valmiin. Siitä on 1-5 pysähdy. Aista. Pysähdy. Pito, Raptor-10. Pito kuulee. Ura vapaa edetä meille saakka. Kuitti tahat, me tullaan. Sä menet siitä ja ootat siinä. Lääkintävalmius. Joo. Tämä pitää paikkaansa, Raptor-10. Raptor 2 kuittaa. 5 sylintä. Sylinnä kutsuu. 10 rädisti. Tänne riittää. Afgaani auttaa ja... Eetu! Raptor 10 kuittaa. Pisteyksen saake ihan selvää, tuli sydintään vai? Hyvä sanoa, että tulee tänne, mennään augustia jolla sinne, eli äijä kylti ja toivotaan, ettei tuu paladiiniin kylkeen. Ja mitäs? Vastaan ja kosketaan. Ai ai. Vittu suoraan vitoon nokkapeltiin! Lähinnä toisen osuma. Nyt vaan mennä. Lähinnä toisen osuman jo. Joo, lähinnä otti toisen jo. Eka! Ulos! Takaa. Vasemmalle. Se on jumis! Se on hai. Varo oikea laita. Mennään taaksepäin. Me vaan... Mukaan! Mennään oikein. Aha! Koukkoa ja kuvaamassa päivän mielenkiintoista kohtaa. Ja se... Saatana. Olipa hyvä törmäys. Et tuu vilahtaa. Minuutti vielä. Minuutti mihin? Sun respaa. Sä oot vielä kuollut. Mitä? Sä oot vielä kuollut. Nyt on respa. En mä tiedä. Ei oo näkyvyyttä oikein mihinkään. Mulla kuoli radio. Levittäytyä tuonne. Pitääkö? Tässä on aika elytin huonot paikat.
ampumalinjaa jos tien suuntaisesti. Jos on sielläkin puolella. Mitä meinaat? Tuolla voi olla vihollista. Joo. Joo. Mä en kuule radioa enää. Nyt on takaa koukku oikein. Ajoneuvon takaa levitetään oikealle puolelle. Yritetään päästä sieltä jonkin matkaa eteenpäin. Toista lämäriä pidetään aina viimeisenä suojassa takana, että jos putoaa, niin meillä on aina yksi lisää. Ylämäki! Ajoneuvojen taka oikee, Kukkulan päällä viholliskunta. Havainto oli suoraan tuonne. Kauan. Onks? Etäisyys? Mä näen, kun mua ammuttiin tuolta päin. Tuntematon. Joku varmaan 30. Suoraan edessä! Vasemmallakin kohteita. Seuraavan Kukkulan päällä. Kuitti. Kukkulan päällä. Joo, tuo Kukkulan päällä. Kunnon rottaalli. Se oli siinä päällä, kun mä huusin sitten suoraan edessä. Ammuin varmaan 3 kertaa tähän, niin ei ottanut yksikään. Juoksi vaan. Niin. Tätä vartenhan mä oon lääkintämies. Miksi tää on tommonen punainen? Hankaa sitä, niin se arka. Tän pitäis helpottaa aika saman tien. Jee. Näytä toi mun reppi. Kun meikällä loppu ei ammukset, kun ei ollut jossain taas huitsilla. Tää oltiin minkki, sillä ei toiminut ase. Sillä meni joku jumi. Sitten meikällä ollut ammuksia, niin juostiin vaan sillä. Joku ampui paladin. Takaa mun mielestä. Nimenomaan tuota H-pisteeltä. H-piste on niinku tuolla jyrkänteen päällä kai. Onko meillä käskyjä? Onko meille käskyjä? Ei. Ne perääntyi vittuun. 3 äijää. Joo, sai tuhottua rähinen taas. Sitten meille tulee toinen. Mä näen kun se tulee. Se osuu maahan. Mä en näe pöllähdystä, kun se osuu sen verran alas. Ei sille käynyt mitenkään. Meni valori. Vähän vaan. Mikä olikaan objektiivi? Me on kaikki PS Mikä oli objektiivi? Jotain ohjusjuttuja, eli ilmeisesti me hoidetaan vaan kuljetuksia. Pääsiäis tulee. Onko sinne auton tilaa kuljet? Niin. Penkiin hauko tehtävä. On muuten hyvä. Missä nämä laatikot sijaittuu? Metsässä.
Jossakin umpivituissa. Vissi ajatus oli enemmän, että muut löytää ne ja me vähän niinku noukittais ja kuljetettaisiin. Sitä on joskus. Kaksi rikollista. Kyllä joo. Syödään ammuslaatikko. Nyt Höytän syödään ammuslaatikko tällä hetkellä Rähylän tasalla. No nyt tää lopulla laitetaan. Nää osaisa! Ne on pidempiä. Vähän yksi. Ja! Sieltä tulee jotain. Ei se on omi! Johtoauto on siellä. Se viedään. Kiitos, sori tässä on vaan Mainiota toimintaa. Pataljoona kiittää teitä. Kiitos. Urheat taistelu. Ei. Känni. Ei muuta jakettu ryyppää. Lähdetään uudestaan kentälle. Takas mähisemään oikeeta puhetta. Joo. Tuleeko Aleksi ulos? Näköjään. Mä jäin itse tähän autolle, mutta ne jotka mä näkin sinne tai mun puolesta siitä, niin mettää vaan. Voi Harjanne tosta haltuun. Niin kauan jaksaa. Keltosta on kyllä ollut hyvin aikaisen liikkeellä tänäänkin. Siitä täytyy kyllä nostaa joka vuosi niille hattua. Niillä on aktiivinen porukka, joka lähtee heti aikaisin liikkeelle. Kaikki oli vallotettu. Niin, kyllä. Nyt oli taas tauon jälkeen lähes kaikki vallotettu. Joo. Avatkaa allulle olla. Otatko taas takasuojauksen? Mitä? Takasuojaus. Anna laina. Sisu, tasalle! Atte, 10. Saatiinko peräkärry kytkettyä? Alue! Pääseeks lamari siihen? Katse eteen. Tossa yksi raato puskassa lähellä. Sieltä tuli KK suunta vielä pidempään sen raadon jälkeen. Onko ovia tien vasemmalla puolella? Ei puskasta tietääksemme. Yli! Jop! Neljätoista. No nyt. Rautaviin. Vielä! Pääseekö Heikki yhtään tuolta siivoamaan metsää joku porukan kanssa? Kakkonen ottaa! Kakkonen ottaa! Neljä kaveria haravoimaan tuolta. Sisu! Tänne!
Seisoo! Raptoriautoihin, raptoriautoihin! Raptoriajoneuvoon nousi! Go, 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 go! Sisään! Selvä! Pelto puuttuu! Joo, se tulee! Juoksee, juoksee! Vauhtia! Huuda noille! Yli! Huuda noille, että me lähdetään takaisin. Valmis! Kattokaa punainen P1, jätetään tää sinne. Ei mun tarvii, mulla on äiti. Takasuoja. Täällä ollaan ihan varmuuden vuoksi niin suojaus tuonne puolelle ja tuppo tuonne puolelle tietysti. Raptor 11 Raptorille. Otetaan beississä pikku debriefi, pikku tankkaus ja mietitään sitten mitä tehtävää lähdetään suorittaa. Foukulla ei ollut tällä hetkellä antaa mitään järkevää tekemistä. Meikä kävi uimassa. Oi. Mennäänkö mennä sinne vaan vittuun? No me lähdetään ihan pian kuitenkin. Tästä päästä. Raptorille me jäädään tähän lavenille suojaamaan tätä toimintaa. No niin, hyvä. Pitääkö se kääntää oikeaan suuntaankin? Vaan menee sama. Ammutaan beissiä kohti. Omaa. Ei. Sä katot kiertää, se on hämää ilman. Valmis! Kuidet. Lähteekö? Jee, käännytään. Karu väi. Varo! Tätä esikunta on tällaista. Lähtisiköhän tää sitkerillä vähän tästä takana tehtyä? Testataan. Miten pitkälle lentää? Niin jo. Vittu, täällä on kahvit. Älä ota, jätä lotinkin. Lähdetäänkö juoste? No ei. Mennään. Ohjuksella. Mennään. Sieltä tulee enää perustaa vielä kyytiin. Ei ole sitä ajoneuvo. Juosteen! Vähän halsi taakke. Kiire ois! Mitä me odotetaan? Hatepelastukseen! Perse tuli. Perkele! Valmistautukaa! Taistelu! Jalkautumiseen! Se on sitä, että me kuollaan heti kun avataan ovi. Aika lailla. Raatoja edessä. Joo. Rauhoitetaan ulos ja otetaan tien oikeata puolta eteenpäin. Oi! Lähtekää mut. Joo. Lähinnä ottanut osuma. Juu. Onko se keltaisen auto tuolla? No niin, tuonne puolelle. Tänne. Mä oon lämärinä taas täällä kärjessä. Taistelukiila. Demari oikein. Sisunnoks tää auto? Sisun. Pioneeri. Sisu ja tuppo. Oh. Jääkä, sisu. Jääkä. Mä menen tohon perään. Joo. Mä oon lämäri ja mä vittin mennä kuolemaan. Esitään tuppo tuota reitti tuonne kalvoon. Joo. Keltaisia paljon. Tasalle. Joukkueellinen. Elossa oleva keltainen auto. Valot näkyy. Joo, ei kannata. Taksi. Tuolla on auto. Mitä? Tuolla on vihollisen auto. Äijä on kuin sunnuntai kävelyllä.
Osuma! Vittu en tiedä taas saatana tammuiko itse itteeni. Ihan lähellä. 16. Mä sit keskeytän, jos on pakko. 25. Täällä on Matti suoraan edessä. Kuka vittu on Matti? Vittu! Saatana. Ei se mitään. Aleksi! Tää! Ulo! Tossa oli... Sais mä puhua jo? 19. Yksi vielä löytyy sitten. Otetaan irti tän jälkeen. Joo. Omat tuli tänne. Joo. Puoli minuuttia vielä. Vittu ei tiedä miten lähellä se enää on. Oikein. Kello 3, 2. Respa. Okei. Tässä suoraan edessä oli 2 metrin päässä Niin oikeesti äijä. Niin joo. Varossa voi olla oikealla nyt. Kato tätä oikeeta. Vittu on niin huurussa. Ota vaan se klokki. Mä lataan niitä lippaita sulle. Ei vittu, mun reppu on jäänyt kotiin. Jäi. Ei kuulla. Nyt! Ollaan ihan jumissa tällä metsässä. Meillä on kuulot vähissä. Osuma! Ota irti. Ota irti. Ota irti. Plus 1 taistelee, ota irti tästä. Ota irti. Suojaamoa kun pääset johonkin asemaan. Vittu! Oppista keikka! Kuulaa sataa! Päivän keskellä. Oltiin missä rähinä oli tapauksilla tasolla.
Joo. Ainakin. Mitä? Punaista jalkaväkeä. Ai näkyykö? Niin. Ei. En tiedä kumpaa väriä oli, mutta noin 30 metriä meistä eteenpäin, niin sillä meidän jouduttiin ottaa irti sinne ja yksi meidän tippunut. Täällä on, mulla on dumpissa 2 sulli vasta. Hitsu jäi reppu. Kaikki ammukset. Pistoolissa noin 15 kuulaa. Mulla on vajaa lipas. Last mag menossa. Siellä on joku 20 istuttavaa. Raptor 10, Raptor 2. Joo, nyt tilanne rauhoittunut. Ollaan tässä mun ryhmän lääkintämiehen kanssa noin 10-15 metriä tuosta hajoneen rähinän tasosta taaksepäin. Jouduttiin irtaantumaan tulee alla pois sieltä, kun rupesi tulemaan liian kuumat paikat. Kyllä, tien oikealla puolella. Niin, me kuunneltiin vähän tätä KK:sta, että tehdään se. Lähteekö huikku? Mulla on ammukset vähissä. En pysty ainakaan taistelemaan paljon. Pystytkö sä täyttämään jollakin tavalla? Kun ei, ne jää siihen reppuun. No, mulla on kuulija kyllä täällä, jos ajat yksi kerralla. No se, no. On sitä ennenkin tehty. On 3-2. Oikein hyvä. M03 takana tosi tukalat paikat, motorin jäljellä haavoittunut. Ootko saanut Paladininilla vaikutettua? Pitäisikö mun laittaa sulla vaan, että ne tietää, että täällä on KK, niin eivät tule? Joo. Laitanko? Muutama bursti. Muutama. So fucking hard right now. Raptor 2, Raptor 10 ääri. Raptor 2. No mikä on tällä hetkellä tilanne? Ollaan tässä minä plus 2 taistelijaa, niin tässä rintamalla puolustusasemissa. Jos katsoo tielle, niin edelleen se joku 10-15 metriä taaksepäin siitä, mistä rähin oli tuhoutunut aikana. Tien oikealla puolella. Jos näette tuossa tien vieressä on tämmönen iso kivi, niin se on oma tarkkari sen päällä, niin me ollaan siitä noin 10 metriä eteenpäin tässä sellaisen mäen harjanteen päällä. Tässä on hyvät puolustusasemat, jos ne rupeaa puskemaan mettää pitkin jalkaväellä. Ja sitten jos mä lähtee vasesta täydennykseen jossain kohtaa, niin hakekaa siitä H8 teltolta semmonen reppu, missä on punainen risti selässä, niin saadaan tälle meidän lääkintämiehelle sen tarvikkeet kaikki tänne mukaan kentälle. Nyt ei edes punainen, se on punainen. Onko? Oh. Se suoraan edessä. Suoraan edessä, ehkä liikkuu vielä oikealle. Juuri siellä missä laaseri on, sinne juoksi punainen. Niin kuin oikealle. Oi. Tää on ihan kiva vehe. Perkele, täällä on reikiä. How far are they? 50 meters, less than 50. Watch out on right. Okay, also right. Red team. Incoming. Painetta! Seuraavat kivet, moro! Pelissä päässä. Tai nähdään pelissä. Mitä on mennyt? No, vähän on semmoista kykkimistä ja kävelyä ollut, mutta... Jalkaväessä. Moro! Kiva nähdä. Katsotaan mikä fiilis, niin tulkaa meidän mukaan mekanisoituun tänään. Tänään? Kun me mennään yöpeleihin tai niin raidaamaan. Mutta vihollinen, punainen vihollinen. Seuraavat kivet sen takana ehkä vielä 10 metriä. Vaara, että voi tulla oikealta.
Siellä on omia jonkun verran. Joo. Matias, mihin Aleksi meni? Ketä? Koko ajan. Joo. Koko ajan otti kuusen alla. Kuitti. Vihollisen auto. Valmiina ampumaan. Kolla! Check front. Toinen auto. Jalkautuko! Joku velisi tätä puskaa ainakin. En tiedä, onko yksittäinen vai usein. Toinen auto takana. Vittu mä sain. Vittu kun ei ehtinyt just päästä tähän. Kakkosta huutaa. Raptor 2. Ollaan tässä tuhotun vihollisen auton vieressä asemissa. Sen takana on vielä lisää vihollisen autoa, niin tie oikealle puolelle tai tien reunalle tuon tuhotun auton tasalle PFT. Autosta ei päässyt kukaan pihalle. Liikkuko oikealle? Pitäkää oikea kylkikantti. Me ei näe ketään täällä. Raptor 2, Ruffo. Toimiiko radio? Toimii radio. Joo, mä huutelin sun Raptor 2, kun mä en näe enää sua, niin mä vitin huutaa niin kova. Kuitti. Saadaanko sillä ajoneuvolle tietoa? Raptor 2, Raptor 2, YK. YK, OK. Tiputin yhden oikealta. Onko se lisää? Ei näkyvissä. Lähti heti kävelemään. Raptor 2, Raptor 2. Irti. Täällä kaikki omat rupes perääntymään, otettiin vähän taaksepäin jostain syystä. Mikä apinalauma tää on? En tiedä. Mennään takaisin. Joo. Raptor 10, Raptor 2. Saan takaisin. Heidän kun tuolta jotain pakokauhaa noitten Latvia lähtee seassa, niin tultiin Duffon takaisin samalle tasolle, missä oltiinkin. No nyt ne juoksee tietä pitkin. Mä annan tätä mun äänekkäämpää KK:ta tuosta meidän asemista, niin jos sulla nyt on jotain punaisia etenemässä meitä kohti, niin tietävät tervetuloa tänne. Mä mietin, jos mentäis tuon seuraavalle kivelle. Ei mennä. Me ollaan tässä. Meitä ei riitä sinne kuolemaan. Kuitti. Oho. Halkesko? Vittu. Joo, Raptor 2 on tällä hetkellä aika lailla lamaantunut, kun mulla vähän pamahti letkut KK:sta auki. Niin. Meillä on kyllä kova, kun me pidettiin tämä linja. Vika kiinnitäsi. Rautas. Varo aika korkea. Tai jos muistat radion tuon jutun, niin saa säätää. Eri tomataan ihmis. Mimmosen huollon kukin tarvitsee? Nyt puhe. Mulla on kaikki loppu. Okei, sulla on kaikki loppu. Paljon sä tarvit? Mulla siis lähti letkut aseesta irti, että mulla ei KK ei pelitä enää. Okei. Mä voin lähteä hampaseen. Mä en jaksa täyttää MPS:n lippaita nyt. Niin, meinaatko ottaa pidemmän huoltauko? Juu. Okei, yes. Pidempi huoltauko. Muut. Oli jotain puhetta vedestä, ruuasta, plää. Kellä? Eli ei kellään. Kaikki muut on taisteluvalmiita, niinkö? Kyllä. Noniin, hyvä. Sitten vaan häröpallo seis ja aletaan ottaa puolustusasemia. Ne, jotka lähtee paseen huoltaan, lähtee huoltaan. Hirveä häröpallo, kukaan ei jää mitään mitään. Lähet sä huolta? Mulla on tässä huoltareppu. Tohon noin. Kyllä. Kyllä! Minä
Mulla ei muuten niitä nauhoja vieläkään. Jos tarvii huolta, että saadaan huolta käymään peississä. Ahopello ja Teemu mulla. Selvä. Mä veikkaan, että me otetaan tuolta ylhäältä. Kuhan näkee mahdollisimman pitkälle, että meillä on tietoa. No mä menen oikealle kuitenkin. Mennään molemmat sinne. Kakkonen ottaa sieltä asemia. Kuitti. Mä menen vähän tonne pidemmälle tonne. Joo, mä lipastan vielä. Lähdetään siviilikylään, siellä raivaa tällä hetkellä miinoja. Siellä on jotain mähinää. Varmaan kaikille kelpaa. Kyllä. Aina. Me ollaan 5-5 paskahuus siellä. Käykää täydentää ihan mitä tarvitte peisistä. Koitetaan lähteä silleen mieluusti ennen tasoa. Joo. Teemme näin. Ei mitään, lähdetään liikkeelle. Järjestys, rähinä ja sylintoa. Tässä on vaan se ongelma, että... Ei kun hetkinen. Kaikki hyvin. Jos me ollaan tuossa läjässä kukaan ei saa ovea auki, niin Max ei ainakaan karkaa. Ei, se ei karkaa. Jos ei sitä kukaan päästä autosta ulos, niin se ei karkaa. Max ei muuten näe pimeässä hyvin. Onpa kunnolla. Älä kukaan muukaan, niin se on ihan sama. Ei, mutta kun Max eksyy. Ampukaa meidät perkele. Ulos. Mennään. Mene. Vittu enää mitään. Duffo koittaa. Puskaa! Älä liiku! Stop! Ai vittu kun korvaan. Se riitti mulle. En tiedä, mutta kun ampuu korvaan ei kiinnosta. Tossa on letka. Joo, kyllä siinä pituutta alkaa olemaan. Ne ei oo liikkunut vaan tosi pitkä aikaa. No meiniäkin. Joo. Pakko olla risteyksellä joku. Jep. Go. Ei ainakaan, mutta tiedä vaikka sieltä timppa tuleekin. Otetaan autoja taaksepäin, noin haluaa varmaan kans siirtää, jos me lähdetään kiertämään. Mä käyn vielä Toni. Ai. Ei muuta kuin ajoneuvo on nousu! Lähdetään tosiaan Pasurkat. Sen kautta Pöydäsjärven yleensä pitkin Uudenrastan perää, jos niinku savuntaseura. Myöskin Kyylä. Perää 2 raatoauto ja Kauhajoen auto on raatolla tiellä. Yritetään Toni ottaa hyvät PST-asemat. Joo. Lähdetäänkö me eteenpäin vai jäädäänkö varmaan? On mahdollisesti... Sivusuoja. Pari tälle puolelle kanssa.
Minä ja Sisu voidaan ottaa vasen puoli. Molemmille puolille lääkintä. Kaukana eessä kuuluu laukauksia, eli siellä voi olla omia vielä jossain pelissä. Ryhmittäytykää Rähinän tasalle. Rähinällä lähdetään putkeen heti, niin ilmoitatte, että olette valmiita etenemään. Ja katsokaa, edessä on statuksen mukaan ODS. Erikka, siellä saattaa olla metsässä jalkaväkeä. Tieuraa edessäpäin metsässä käveli sinisiä raapoja. ODS:ää tulee tunnetuksena pois. Pidetään siis silmät auki. Tien oikealla puolella tulitusta. Kiitti tänne sitten, me teemme niin. Jalkaväki tieuran oikealla puolella. Ottakaa 20 metriä taaksepäin, jäädään väijymään. Rähinä perustaa kanssa jonkun matkaa. Hei. Mun ystävä. Ai. Toinen teki vielä tän takia. Oh yeah. Yeah. Safe. Onpahan monta kohdetta. Joo. Kiima iskee. Nopeasti nousi puolella ja saako ulos? Joo, jalkauttakaa. Jalkaväkeä ei ole tiedossa. Rähinä ottaa vähän eteenpäin. Varmistetaan viimeinen aikaa, se ei tulevat palamaan. Pitää ajaa lähemmäksi, meillä on fleksi paskana. Varma laukaus, Matias, varma laukaus. Hyvä Matias. Rähinä perustaa tieuran risteykseen ja jatketaan edelliseen suuntaan. Jalkaväki, mikä tilanne, eikä kontakti. Raptori tie on todella epäselvä, mutta lähetä. Siellä on joukkueellinen vihollisen jalkaväkeen. Missä suunnassa onko se ylsiällä? Tieuran ylsiällä puolella meistä katsottuna. Siellä on joukkueellinen vihollisen jalkaväkeen. Liitti tänne. Rapport liitti, jäädäänkö me taistelemaan ja porusella. Ja jatketaanko eteenpäin, jos liittitään. Taitaa olla tuo suunta. Tien vasen puoli. Rähinä. Ainakin tien vasemmalla puolella jalkaväkeä. Tien vasemmalla puolella jalkaväkeä. Matias, vilkaise tien vasemmalle puolelle. Molemmin puolin jalkaväkeä. Tornin radio tippui maahan tällä hetkellä Rähinän takana. Mitä? Joo! Kuitti! Omia risteyksen pohjalla! Omia risteyksen pohjalla! Kyllä! Aupelta. Kerro Eetula, että siellä on joukkueellinen. KK tien toisella puolella! No! Lääkintämies! Etene risteyksen etupuolelle. Otetaan sykyttää hieman puskaa Matias kello. 2540. 2540 aika.
Taitaa saada toi 10 kyllä. Joo. Mä voin koittaa ottaa siihen. Joo. Oistaan, jos olet seuran vasemmalla puolella. Valmis. Mä koitan päästä siihen katajauholle. Tästä aika hyvin ryövimällä ainakin pääsee. Mä luulen kanssa. Mä otan vähän tohon oikeaan ja koitan siitä. Joo. Tuollakin siis on vihollista. Juu, niin on sieltä. Joo. Katajauho ammuttiin jostain sieltä. Hirveästi en päätä nosta. Onko meillä tällä hetkellä lääkittäviä henkilöitä, keitä tällä hetkellä lääkitään? Sininen. Tähän sylintä on mahdollista. Mahtuu. Mikä tippu? Ei kun äijä. Joo. Jos ne on fiksuja, ne on liikkunut tuohon metsän reunaan. Vaihto. Yes. Lähinnä näille tietoa, että voidaan lähteä siirtymään. Jos kaikki on kyydissä. Minkkinen vielä. Okei. Eikö heitä penkät? Joo, KK pitäis vähän enemmän. Kuulaa tuli heti. Kuulaa. Ilmoittakaa KK:lle, että Pippuroi vasenta mettään nyt välittömästi. KK vasemmalle mettään nyt! Oikee puoli tuli. Lähtikö ne meidän perään? Meinaan me just oltiin oikealla. En usko, että siellä kukaan on vielä. Ei noin nopeasti. Ei ne voi lähinnä niin nopeasti. Ei. No nyt pojat, hakatkaa happea ja siitä on sun. Tää on kyllä niin hyviä PST-paikkoja, että huhhuh. Nää on oikein vitukkoa. Paladini. Ottiko Raivo Paladini jos? Joo, otti. Joo. Nyt. Otetaan pihalla. Hei! Vasemmalla liikettä radio! 50 metriä. Oikein haltuun. Valmiina ampuu rinteen päälle. Väri. Sinisiä oikealla. Ai, siellä hiilataan. Perkele oli jo mennyt. Kuitti. Kello 1 vihollista. Mä oon ollut täällä puoli tuntia täällä. Tarviiko lääkintää? Siinä on lämäri jo. Joo, näkyy kyllä. Joo, mäkin olin jo menossa sit näin. Ai vittu, siinä on toinen. Mä en tiedä, ehkä se valu kuolleeksi. Missä päin oli keltaista? Kello 1. On mahdollista jalkauttakaa ja tukekaa ajoneuvon etenemistä. Tää on ihan vittua mennä autolla. PST-yhtiä on todella paljon. Meidän pitää mennä rähinän rinnalle. Joo. Rähinän vasemmalla kylissä, älä ammu omia. Pyydettiin tukea rähinää. Joo. Rähinä pyysi tukea. Rähinä pyysi tukea jalkaväelle. Kello 4 myös omaa kylistä etenee metsän kautta. Kello 1 oli vihollishavainto. No se puskee sinne ainakin. Joo. Mä otan sun oikein. Kuitti. Sisu enemmän kärkeä. Sisu enemmän kärkeä. Tykkejä eteen, lämärit taakse. Toivo on liian kärjessä.
Hop hop, hop hop, hop hop. Arvan tahdissa, arvan tahdissa. Stop. Pidetään väli. Anselius jumittaa täällä. Jumittaa. Hölkkää, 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 hölkkää. Mä lähden backiin. Mutta sulla on ihan Espoon hakeva juompullo. Joo. Onnea. Tullaan perässä. Kontakti vasen! Matias hereillä. Älä ammu omia. Omat ovat. Heikkele kuuden vielä. Mutta syvemmällä nesteessä olevat. Raptorin linjaa. Raptori, linjaa. Ota kiinni. Mitä? Kiinni rivi. 5 metrin väli. Lähinnä voimme jalkauttaa. Liikkeelle. Kontakti vasen! Toivoon osu. Kuitti. Joo. Mä pystyn näillä palavialla ampuun helvetin lähelle pelkästään, koska meidän flekti on haljennut. Joten jos aloitetaan ammun palavialla, sun pitää niinku melkein heittoja täytyy. Tule. Välillä näinkin päin. Tulee vaan niin hienoja liinoja kuin sulle. No tämmösiä mullakin melkein päässä. 18. Yes. Mihin rähinä meni? Vihollinen on sen luona. Niin täällä. Rähinä sais peruuttaa tänne. Onko arpakin siellä tietenkin jumissa? Kaikki lähti. Minkä ihmeen takia? Peruuttaako omat tänne? Raivo, Rauha, pystyttekö liikkumaan eteenpäin vai tarvitsetko korjausta? Pystytään liikkumaan, ei osunut näin. Liikki tälle, edetään. Valmis. Pitääkö meidän tonne mennä? Ei siellä ole kuin pari kovekkia tuolla vasemmalla. Me voitais jättää periaatteessa se noille, kun noi on tossa noin. Elani meni PST Tamminen tonne. Mä en tiedä ampuko ne justiin PSTtä. Joo. Otetaan sinne. Ja kun tuo notkon takana sitten vihollista. Vaan. Otetaan sinne, koitetaan löytää tää. Joo. Jukko, kuuleeko? Tuppu kuulee. Otetaan miehet sieltä, missä te ootte, niin Sylindalle. Kuitti, siirrytään tielle. Onko siellä muita? Muut halus jatkaa koukkua oikealta. Okei, ovi kiinni ja matkaa. Pystyykö joku antaa siitä Coyotin ruskeasta repusta, niin siellä pitäisi olla proteiinijuoma pohjalla jossain. Tuossa. Mahtavaa, kiitos. Konekivääri laulaa. Jos lääkintämiehen tarvittaa. Saksu siinä määrin, missä näe. Ei tarvitse seisottaa pitkiä täyteen, mutta pidä sitä silmällä. Haissa tarkkailee oikeaa kylkeä. Kun mä yrittää vetää tän kyytiin oikealta.
takapenkki antaa suojatuulta ja... Avas. No siellä antaakin jo. Antelius! Antakaa suojatulta, mä vedän haavoittuneen kyytiin! Ottakin kontaktissa tällä hetkellä. Äme. Nyt! Vie oves! Kuka? Kyytiin! Oh. Selvä homma. Katsotaanko? Siinä purettua. Oi pikku. Te merkkaatte kansioon kun respaatte. Mulla on... No se on ihan. Ei mitään, me lähdetään pojat takas. Hyvä. Ja ei muuta kuin ajoneuvoon nouse. Joo, kysytään mikä on tilanne siellä. Mäellä on oletettavasti vieläkin noin 5 selkäistä kautta vastaavaa kiväärimiestä. No niin, PS taaksepäin. Tossa on. Ottakaa vähän taaksepäin, levitellään tuohon oikealle. Jalkaudutte oikealle puolelle ja lähdette yrittää eteenpäin. Se oli suoraan siinä risteyksen oikealla puolella. Avaanko ove? Mitä? Avaanko ove? Joo. Meidän tilannetta katsoo kello 12. Kuka äskeinen kimppa? Etenee myös rannan tasalle kello 9 suuntaan metsässä vastustaja. Ja Raptor 2, eli siinä kun lähdette nyt sitä metsää pitkin oikealta puolelta, siinä tulee se tie, niin sen tien yli on vihollista ainakin. Yritetään oikein kautta päästä rinteelle. Sisu! Ota havainto ajoneuvoa. Kato kumma se on oikealta. Vasen on oma, toi on rähinä. Tuolla oikealla tiellä. Näetkö sä jotain? Tuolla. Ei pojat tätä sotaa näin käydä. Toi kivi. Sinne päin pitää päästä. Tulta! Koitte! Perkele! Kaato. Viina. Anselius, ota äijäs ja oikealta. Meillä on omia tässä. Ottakaa te oikea laita. Hyökätään leveältä. Se on siinä. Kiitos. Kiitos kun ammut. Liikutaan kun oma auto tukee. Kuitti. Kello 11! Aurinko paistaa, niin pitää ajaa paistaa niin, että näin. Ajaa varjoon, niin vähän.
aikaa. Mikä teidän tilanne on siellä rinteen? Rinteen päällä paljon keltaista. Omia ehkä 3 tai 4. Täällä on aika paljon omaa tippua. Kolkaus. Tästä. Stop! Huh.